Me ollaan tässä katsottu nyt niin paljon tällaista true crime-sisältöä, että kyllähän meidän oli nyt lähettävä tekemään tällaista hiekkamuttuterapiaa, kun se on kuulemma suosittu tuommoinen hoitomuoto tuolla rikollisten piirissä, vaikka mehän nyt ollaan tietenkin rehellisiä veronmaksajia. Mutta ei tietenkään tässä nyt mitään yhteistyökumppaneiden velanperintää suoriteta, vaan tultiin katsoa, että mitä tää kestää tämmönen, ei atlaskivi, vaan noppa. Kyllä, noppakivi. Kyllä. Eli niin semmonen semisti raskaampi nopaa heittely, mitä se painaa? Tää on aika lähelle 100 kiloa. Ja koska tää on yksi laji Kyllä. sitten Olavinlinnan voimamieskisoissa, niin katsotaan sitten, että kestääkö nopalla persus menovettä, eli kuinka kovaa sitä voi paiskoa, että mitä kaikkea se oikein kestää, että voidaanko me ottaa tämmönen käyttöön ollenkaan. Joo, että tarkoitus on katsoa nyt, että pystyykö tämmönen ihan puhdas luonnon kivi, niin, joka on leikattu muotoonsa, niin kestämään sitä iskua ja tiputtelua ja muuta. Kyllä, eli nyt demonstroidaan täällä ihmisiltä piilossa erinäköisiä tilanteita, että mitä sille kivelle voisi käydä ja miten se niihin oikein reagoi, jotenka eikä me nyt tässä ruveta sen kummempia pölisemään, mutta kun otetaan noppa kauniiseen käteen ja ruvetaan heittämään arpakuutiota. Eihän se lähtenyt mihinkään. Hoppasko ihan hiekkaan, mutta toistaiseksi pysyy ehjänä. pysyy ehjänä. Hyvä. Ei tarvita happea kun... Ei tarvitse. Ekasta puuhaa. Hyvin pientä tällaista naarmua tulee, mutta ei oikeastaan mitään sen kummempaa. Nyt kun rupeaa lapsettaa ja meillä kerran on mahdollisuus, niin onhan meidän nyt autettava toimihenkilökuntaa sitten testaamalla, että onko tässä niin sanottu nopean purkamisen etu. Kyllä. Eli Saadaanko pudotettua tuon autosta hyvin nopeasti? niin, eli niin noppa hollille ja kaasu pohjaa ja katsotaan, että vieläkö meillä on noppa ja onko kuorma. Puskuri ehjänä. Kyllä, siitäkin me otetaan selvää. Kyllä. Mitä te tekisittekään, jos ette te tietäisi näitä asioita? Onneksi te varmasti nyt olette ottanut tämän YouTube-kanavan seurantaan. Kyllä. Älkää kokeilko kotona. Älkää kokeilko kotona tai isin tai äidin autolla. Vetoja vaan! Ei se tuu takaisin ollenkaan. Se taisi jäädä matkalle. Kyllä se jäi. Ja tossa näkyy mihinkä tuo peräkoukku osuu, mutta eipä siinäkään. Ei Aika pieni jälki on. Kyllä nyt on nyt on todella pieni jälki. On. Siitä ei pääse kyllä kuittailemaan. Ajattelin, että olisi voinut olla myös kohtalokkaan. Joo, siis kuitenkin miettii, että suht rivakkaan lähin liikenteeseen, että olisi voinut tulla enemmän jälkeen, mutta hyvin tyytyväinen olen kiven kestävyyteen. Kyllä. Tänään on näköjään heitetty yksi pesukonekin. Katsotaan selviääkö meidän kivi paremmin tästä operaatiosta kuin tuo pesukone. Kiven viimeinen testi olisi tällainen suhteellisen jämäkkä mäki. Kyllä. Katsotaan mitä kestää. Joo, ja kuten huohutuksesta kuulee, niin mä kävin jo alalla kerran. Anna palaa, Ei mitään. Kevi pyörimään ja katsotaan mitä tapahtuu.
olemme saaneet vähän tuhoa aikaan. Siitä se meni. Kivi näyttää muuten ehjältä, mutta yhdellä sivulla on lähtenyt pala ja keskeltä on lähtenyt pala. Siinä on pikkulovi ja siinä on pikkulovi. Muuten edelleen kuin tehtaalta tuotuna. Tuolta se tuli. Tuolta noin. Sieltä se rullas alas ja alas ja alas ja alas ja mistä? Jostain tuolta puitten välistä tähän näin. Sanoisin, että olemme löytäneet ihan kelpo pelivälineen kilpailuihin. Kyllä, tämä on nyt se oikeasti äärimmäisin testi on ollut tähän mennessä, että kestää kyllä meidän kilpailut. Aivan varmasti. Tässä me ollaan 2 testiyksilön päällä vetämässä vielä loppupuheet. Tää yksilö, jonka päällä mä istun, niin se ei selvinnyt ihan yhtä hyvin kuin meidän kivi. En tosin tiedä, että minkälaisia kokeita tälle pesukoneelle on suoritettu, mutta ainakin me ei päästetty, ainakaan me ei päästetty kiveä helpolla. Kyllä, nyt pistettiin kivi vähän kovempiin koetuksiin ja ei liian kovin kuitenkaan, että tiedetään vähän, että missä rajat menee. Yes, ja meillä oli kuitenkin lupaa tuhota se, mutta kyllä. Me ei saatu sitä tapahtumaan sille loogisesti järkevästi, niin se nyt kesti ton minkä nyt joutui kärsimään. Ja tää on siis yksi peliväline tosiaan tää noppa. Joo, tää on yksi peliväline meidän tulevassa Savonlinnan kilpailussa, että siellä vähän toisenlaisia atlaskiviä nyt käsitellään, että enemmän aikakauteen liittyvää. Niin. Eli tämmöisiä noppia. Joko sen saa paljastaa, että minkä painoisia noppia nostella? Ei nyt ihan vielä paljasteta kaikkea, mutta sanotaan, että ei nyt ihan kevyimmistä päästä. Helpolla ei päästä. Ei päästä. Sitten tähän kuulin myös semmoista huhua tuossa, että siellä saattaisi olla jotain muutakin raskasta kuin noppia siellä. Joo, meidän pieni loppuiltatapahtuma lauantaina 5.9. Kun kisat saadaan ohi ja palkintojen jakojen ohi, niin estradille tulee ensimmäisenä Ensiferumi esiintymään ja sen jälkeen Battle Beast. No niin, eli saadaan vietettyä vielä siihen railakas ilta. Ne joilla vielä sitten tanssi alkaa vipattaa, vaikka se saattaa askel pikkusen kisaa viikonlopun päälle painaa. Joo, kyllähän se saattaa painaa, mutta onko se ennenkään estänyt? No ei ole, mutta ainahan sitä vähän koitetaan nyt teeskennellä, että ollaan vähemmän eläimiä kuin ollaan, mutta se on ihan totta. Ehdottomasti ollaan viettämässä sitten railakkaita loppupileitä siellä vielä kaiken muunkin juhlakansan seassa, ja mikä sen parempaa kuin Ensiferum ja Battle Beast siellä sitten hakkaamassa tahtia, niin mä epäilen, että jos meinaakin vähän väsyttää, niin eiköhän siinä unihiekat karise silmistä ja nukkumatti vähän hiippakuntaa hetkeksi ainakin. Joo, ehdottomasti, että on se kuitenkin semmonen idyllialue päästä esiintymään Olavinlinnan sinne isolle stageelle kuitenkin, että siinä on äänimaailmat ja kaikki ihan erilaista kuin normifestareilla. Ehdottomasti. On kyllä jotain, mitä odotan mielenkiinnolla todella, niin kuin aikaisemminkin puhuttiin, niin hieno paikka on tiedossa ja kovia kisaajia ja niitä pikkuhiljaa sinne ilmoitellaan, että ketä sinne tulee, ja tosiaan sieltähän on mahdollisuus saada sitten Official Strongman Gamesin MM-kisoihin paikka, eli pääsee sitten tosiaan ne Suomen tavallaan toi menestyneen kisaaja ja ulkomaiden menestyneen kisaaja, niin saa sitten liput tonne rapakon toiselle puolelle. Eli oikeasti nyt panokset on kovat. Panokset on kovat, että sitten MM-kisoissa 20-22. päivä marraskuuta Floridassa. Kuulostaa lupaavalta. Vähän niin kuin pääsee itsekin tässä fiilikseen, mutta liputhan kannattaa käydä lunastamassa hyvissä ajoin. Joo, ehdottomasti kannattaa käydä liput lunastamassa stulafs.fi-sivustolta ja laitetaan tuonne vielä linkkiä tapahtumakuvaukseen, niin sieltä pääsee liput hankkimaan ja sieltä saa ihan viikonloppupassia ja vippilippua, että kannattaa katsoa oma
minkälaisensa lippuvaihtoehto. Kyllä, ja niin suoraan linkistä pääsee ja ei muuta kuin sinne katsomaan maailmanluokan voimailua ja sitten maailmanluokan metallia ja historiallisissa maisemissa, niin mikä sen parempaa. Ja sitten vielä porukalla pidetään loppukinkerit, niin Juuri näin. siinä onkin sitten loppuvuoden juhlakiintiöt täynnä. Kyllä, siinä Näin vaiheessa pystyy olemaan. Me saatiin tämä taistelu kunnialla läpi. Nythän meillä on se ikävin osuus, koska kivi ei mennyt rikki, jotenka me joudutaan kantaa toi kivi yhtenäisenä tonne. Joo, Se tuohon ylämäkeen tuntuu vähän paskalta idealta, mutta minkäs teet? Näillä ei vähän kokeita on tehtävä, Niin on. näistä ei pääse. Niin. Ja seuraamuksia on sitten, jos ei hajoa mitään. Kyllä, ja jos tämä ei ole asian puolesta uhrautumista, niin en tiedä mikä on, mutta kyllähän täällä nyt ainakin yhden kanavan seuraamisen on ansainnut. Ehdottomasti. Yes. Ja olkaa myös varuilla, seuratkaa meidän kanavia, siellä on tulossa lippuarvontaa. Eli suosittelen seuraamaan. Jes, laitetaan kaikki somet tuohon alapuolelle, niin ne kannattaa käydä ottaa seurantaa, niin ei jää mitään näkemättä. Ja sitten ei muuta kuin katsotaan, mitä me keksitään seuraavaksi. Kyllä, näin me teemme.